Leppä, Kerttu ja Husi Susi Hukkanen. Kuten jo nimestä voi päätellä, niin tämä satu kertoo leppäkertusta ja Huskasesta. Olipa kerran Leppäkerttu ja Susi Hukkanen. Susi Hukkanen sanoi Leppäkertulle, että mitäs se Leppäkerttu siinä irvistelee. Se Leppäkerttu rupesi niin paljon viiksettä, että se viittynyt sanoa mitään, vaan se otti naamalleen tämmösen halveksivan ilmeen. Piirrän tähän. Se on tästä, kun meni vähän lipsahti liikaa tuossa. Se on tommosen halveksivan ilmeen. Susi Hukkastakin rupesi tommonen mykkäkoulu vaan niin paljon viiksettään, että se lähti nostelemaan. Mä piirrän tähän askeleen jälkiä tässä. Käveli tänne etemmäksi poispäin tässä. Koko ajan sit se susi, oho, se ei päivän näkyvätkään. Mäpäs siirrän vähän tää taulua, se käveli vähän turhan pitkälle. Susi Hukkanen. Se käveli tänne saakka. Tässä se sitten istui kannon päähän Susi Hukkanen. Ja niin se siinä rupesi venttaamaan punahilkkaa ja pitkäänpä sai Susi Hukkanen ventata punahilkkaa ennen kuin se huomasi, että punahilkka saapuu vasta seuraavalla sivulla. Ja nyt se punahilkka rupesi tulemaan ja niitä tuli peräti kaksi kappaletta. Minä tähän piirrän. Husi Hukkanen katseli ja ajatteli, että onko niitä nyt 2 kappaletta vai onko hän ottanut liikaa. Mutta ei. Kyllä niitä oli 2 kappaletta. Susi Hukkanen riemastui. Ja niin se Susi Hukkanen söi ne molemmat. Pois kokonaan. Ja se ajatteli, että taisivat olla nämä punahilkat identtiset kaksoset, kun ne maistuvat ihan samanlaiselta. Sillä aikaa Leppäkerttu oli leppynyt. Mä sen vedän tähän kohdalle vaan tästä. Se oli leppynyt ja sen ilme oli tullut näin iloiseksi. Näin iloiseksi. Ja Susi Hukkanen se taas istui sillä kannon päässä täällä. Susi Hukkanen. Sitten tuli metsästäjä nimeltä Lindström. Sitten kun se metsästäjä tuli, niin se Susi Hukkanen söi sen metsästäjän ja tuumasi, että harvoinpa sitä vaan Susi Hukkanenkaan saa metsästäjän leikattia Lindströmin pihviä yhtä aikaa. Mikstuuraa vaan. Oho, unohtui ravistamatta.
tämä sotu oli niinku sen pituinen. Mutta ei tämä ohjelma tähän lopu. Minä panen tähän näin, että tämä jatkuu. Minä etin tästä vaan vokaalit pois. Panin vaan keräkkeet tähän, että säästetään tässä aikaa. Ne vokaalit sitten voi merkitä eri paperille muistiin. Se on se sen pituinen.